mä katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Niin, Nestori lähde. Peli takan alus näytti pikkasen huonolta 4-0 tilanteesta. Siitä tultiin kuitenkin 4-3 ja saatiin ihan peliaikaiseksi. Miltä ottelu tuo kentän tasolla tuntui? No joo, se ensimmäinen erä tosiaan se alku, että se oli surkeeta. Surkeeta meiltä ja kaveri sai 4 maalia eteen, niin vaikka sitä hieno loppu tai hyvä loppu saatiin vielä, niin kyllä oli vähän liian paljon annettiin eteen, että ehkä ainoa positiivinen asia just tuo loppu sitten, että saatiin sitä peli kumminkin aikaiseksi jotain taskuun, mutta ei se hyvä ole kuin häviää. Kysin, teidänkin kentällä tosiaan oli paikkoja ja saattaa olla, että pystyin ehkä lukemaan huuliltakin, mitä sanoit sen yhden missatun paikan jälkeen. Miltä se tuntuu, kun tulee hyvä paikka ja vähän semmoinen jo, että nyt menee, mutta sitten se ei kuitenkaan osu? No joo, meillä oli tänään, laskettiin tuossa varmaan 5 paikkaa, hyvää paikkaa, että Riska tekisi huonoimmasta maaliin. Että totta kai sitä yrittää aina tehdä maalia ja siinä oli hyvä paikka, taisi jäädä Molarin kainaloa. Että ei tippunut, että harmi sillä, mutta uskotaan, että menee vie, ei siinä mikään muu auta. Mites tämä Tapanin päivä, tämä on nyt uusi pelipäivä kalenterissa, ja nyt tänään aamulla ensimmäisen kerran on joukkueet saanut kokoontua. Miltä tämä nyt tuntui, oliko tämä hyvä asia vai huono asia, että Tapanin päivänä pelataan? No, kyllähän se tosi nopeasti tulee joulun jälkeen, mutta se on ihan sitä yksilöllinen asia, että miten kukin valmistautuu, että ei mulla sen kanssa ongelmaa ollut, että piti eilen vaan vähän katsoa, miten syödään ja vähän urheilla siihen alle. Että mun mielestä ihan laadukas kiekkopeli kumminkin oli sitten loppujen lopuksi tossa, että ei se joudu sillain niin näkynyt siinä taustalla. No, loppu tosiaan oli tässä pelissä ihan hyvä, niin miten tästä nyt lähdetään kohti tiistain kotimatsiin? No ei mitään, kyllähän meillä oli ennen taukoa hyvät vieraspelit tuohon ja otettiin hyviä voittoja siinä ja tälleen. Että toi alku, nyt mä oikein tiedä sitten, että se pitää nyt vaan unohtaa tavallaan, että oltiin niin huonoja siinä vaan, että ihan hyvin pelattiin, että ei siinä tarvitse mitään muuttaa sen kummemmin isossa kuvassa.